No päivää. Täällä ollaan Valtran ratissa. Nyt on sitten kyntöaura perässä. Ollaan täällä Ylikylässä. Hypätään pari isoa kiviä tähän, mihin näitä kiviä onkin. Ennen kuin joku ihmettelee, että mitä helvettiä sä kyntäuralla teet tähän aikaan vuodesta, niin mä tulin nyt kyntämään tuo nurkan tuolla, minkä mä ajoin sitä maata, mitä mä tos muutama vuosi takaperin silloin ekana YouTubella. Mitä mä oon silloin aistellut ja kerännyt kiviin sieltä. Niin siinä on pitkä rivi. Ykkössarun paavi. Kohtuu hyvin on heinä kasvanut täällä ainakin. Että 8 hehtaaria tää pelto sitten tuo nurkka mukaan lukee, niin se on hehtaarin lisää. Eli 9 hehtaaria on tuloa silloin. Kamera tosta noin. Mä tos justiin lävittelin nuo lopukkin maakasat ja nyt rupeen kyntään tätä. Mä rupeen näin päin vetähän sitä. Mä tuun aistamaan tämän todennäköisesti illalla tai viimeistään huomenna. Vaikka on tota aika kivistä nyt. Tällä pellolla on muutenkin kiviä aika pirusti, tästä nurkasta puhumattakaan. Joku lautasmokkari kannis kova sana, mutta nyt mennään kyntöaulalle. Levitäänkö mä viskalla tähän jotakin, että ainakaan käsin rupeaa tuota kylmällä. Viskalla laittaa jotakin ohraa tai kauraa sitten heinän siementä sekaan. Jotakin jämiä, mitä on sattunut viime keväältä jäämään. Se on niitä sitten vaikka levittää. Niin tästä saisi mennä tonne asti. Keskimäärin hehtaaria kohden tulo 11-13 paalia. Se on keskiverto, mitä tulo. Hyvinä vuosina se menee reilusti ylittäin ja voi mennä alittekin. Mutta on siinä ihan kiva määrä lisää. On sekin parempi kuin mitään kumminkaan, että en mä tyhjän takia tätä tee. Mä ajattelin, että nyt kun se viikko vuodesta, että täys latinkin päälle. Mä en olekaan Valtralla muuten itse kyntänyt aiemmin, että olen saatanut nämä aurat kyllä, mutta se on isäukko kyntänyt tällä sitten keväällä.
kaikki mitä mä oon kyntänyt, niin sillä on ollut massatraktori. Tosi mä tullut, että miksi ne? Tai ollut kylvöraktori. Niin. Jos nyt olisi parempi menestys kuin viime kerralla, kun mä massikalla täällä olin, niin se jäi pohjaan näiden jumiin tonne nurkkaan. Että siellä on joku lähde tai vastaava. Että sinne ei tarvittanut mennä. Eikä kannata. Musta tuntuu, että P2 on vähän turhan iso vaihde tähän. Että sitten kun on kuin iso kive tärähtää, niin jää siipi vielä sinne kokonaan. Tätä ei ole ikinä kynnetty mitenkään, että se on ollut tämmöistä aina. Sen takia mä käytän nimitystä Raivionurkka, mutta tai virallisesti on Raiviota, vaan tää virallisesti kuuluu tähän itse peltoon tämä nurkka. Mutta on aina ollut niin märkää ja sellaista pöpelikkoa, niin sitä ei ole ikinä vaan viljaa. Mä tuumin tossa sitten, että pannaan töpineksi. Jokainen mahdollinen hehtaari käyttää, mitä on käytetty. Vaikka tuosta näkyy tuosta takaa, tuosta kamerasta, että mitä takana tapahtuu, niin silti ei meinaa luottamaan siihen. Pää meinaa väkistäkään. Voisi laittaa muuten pikaohjauksen tuosta päälle, niin ei tarvi veivata rattia. Nyt tähän vaiheeseen, että täällä on enää tämä kriittinen nurkka ja en yritä enää ainakaan tota aluetta pitemmälle, että tuohon se massikkakin jäi silloin, että mutta joo, hyvin on mennyt, että vähän kivet on kolissu ja sama joku tukinpätkät. Aurakin on toiminut, että pistetään tuo vaikka tohon. Että mitä edes tapahtui tosta, että mitä takana tapahtui. Mä lasken auroja nyt tässä, vaikka se ainakaan ihan niin alas. Mennään pikkuisen siellä. Pikkuisen puolesta välistä avaa päiviä. Pääsee.
Ei Lahterilla ja Kajansa. Vetoa vaille valmis. Se on verta märkää, niin mä en resulita tuonne nurkkaan enää. No, tällainen tästä nyt tuli. Ruma niin kuin itse tehty. Nyt on hyvä ajaa tässä tänään pientare, kun näitä ikinä ennen ajettu. Nätti, kun tämä saa sitten, kun äästää kerää kivet ja sitten viskalla kylvää, niin saa tämänkin viljennyksen. Saa ajaa tästä näin suoraan vaan, ettei tarvitse tuommoista mutkaa tehdä aina. Niin pitää olla hyvä. Mä nyt kurvaan tässä tontille ja katsotaan ensin yläilmasta, miltä tää näyttää. Jos mä saan ton Ronen pelittää. Sitten määrän kotiin ja äis perään. Mutta näin kabiinikuvista, niin tää oli tässä näin. Kiitti taas teille, jotka tämänkin säännöksen jakso kattoa. Ja palataan astialle. Jees.